kuule olla henkään elämä yhtä helvettiä suojaus. Paska kyllä, saat. Aletaanko käyttää psykologiaa? Ei. Nössö. Haista paskaa. No niin, tulee se sieltä. Ai vittu. No niin. Ai saatana. Mitä helvettiä mä täällä enää tekisin, jos suojaus? En mitään. Siellä oli niin koomisia kysymyksiä jo pienenä pojalla, että haluaisitko nää pappa kuolla? Se on aika perseestä niin puhkusta itsensä tappamisesta. Suoraan niinku päin naamaa yhtäkkiä. Oho, loppu akku. Ei loppu. Ei se haittaa. Ei sillä saatana loppu. Häh? Ei No loppu. joo. Älä vittu puppaa. Älä vittu puppaa. Tekevä lattaamassa, että se voi mennä tunti. Älä vittu puppaas. Punaiset kosket syksyyö, siniset silmät kaiken lyö. Kappale kauneita Suomea! Muiston sateen, maan sortuvat eltana kesän kuumaan huuman. Muistan vielä mä suudelman, lempeän tuulen ja herkän hiljaisuuden. Elämä on niinku Shakespearein näytelmässä. Ollako vai eikä olla? Et taas ei olla.